Tervetuloa taas Lauran ja Tuulan opettajapodiin. Meillä on tällä kertaa tällainen nimenomaan opettajapodi, koska nyt me olemme päättäneet ratkaista tämän ammatillinen opettajuus-keissin niin, että Tuula opettaa mulle omat aiheet, saat Tuula kohta kertoa ne, Joo. ja sitten mä opetan taas sitten Tuulalle suomalaisesta koulutusjärjestelmästä ja laadun arvioimisesta. Mitkä ne Tuula ne sun aiheet oli? No mun aiheet on tämä opettajan työn sekä oman alan arvot ja etiikka on tähän heti alkuun. Ja sitten on me niinku vuorotellaan tässä Lauran kanssa tässä opetuksessa, niin on nämä koulutuksen rahoituksen perusteet. Aivan. Ja sitten mulle jäi vielä se opettajan kelpoisuusedellytykset. Ruvetaanpas purkamaan niin sanotusti. No niin. Ei käymään läpi, vaan purkamaan. Nimenomaan, joo, emme missään nimessä käy läpi. Ei missään nimessä. No niin, aloita jotain vaan. Olemme oppineet tässä. Kyllä. Joo, mutta hei, tervetuloa minun puolestani. Tuula Saukkonen olen ja tosiaan Laura Nuotion kanssa tässä yhteistä podcastia. Mulla on tähän alkuun tosiaan nämä arvot ja eettiset periaatteet opettajan työssä. Niitä käsittelen tässä alkuun ja sitten tulee osio myös tuosta eettisestä ohjaamisesta. Et meillä oli hyvät materiaalit näissä e-materiaaleissa näistä aihepiireistä. Mutta aloitetaan käsitemäärittelyllä. Nimittäin itse olen paljon törmännyt tähän eettisyyden käsitteeseen ja arvoihin. Niistä puhutaan hyvin paljon. Niin halusin ihan tähän alkuun selvittää itselleni, että miten nämä niin liittyy toisiinsa. Ja siellä tämmöisiä löytyikin lähestymistapoja, eli arvot on syvällisiä uskomuksia ja päämääriä, esimerkiksi ihmisarvo, turvallisuus, ja arvot on niin kuin perusta tälle kaikelle siis, ja että ihminenkin tunnistaa omat arvonsa, organisaatio, ja arvot kertoo siitä, miksi jokin on tärkeää. No sitten taas eettisyys, eli se pohjautuu niin kuin etiikan käsitteeseen. Se on pohjimmiltaan oppi hyvästä ja pahasta. No sitten tuli mieleen tämä, että miten niin kuin moraali sitten on näiden kanssa, että aika niin kuin lähellä toisiaan. No siitä sain sitten tämmöisen käsityksen. Moraali on siis sitä oikein ja että miten toimitaan oikein tai väärin. Ja siihen liittyy sosiaaliset normit, uskonnolliset tekijät. Ja se on niinku semmoinen, joka voi muuttua yhteiskunnan muutoksen myötä. Kun taas sitten tämä eettisyys, niin siihen ei nämä sosiaaliset normit liity. Tämä oli niin kuin itselle valaisevaa. No sitten tästä etiikasta, niin siinä on ainakin 3 eri suuntausta, eli hyveetiikka, miten hyveellinen henkilö toimisi. Velvollisuusetiikka, no se kertoo jo nimenä, mikä siinä on se periaate. Sitten on seurausetiikka, eli ratkaisuja arvioidaan vain sen hyödyllisyyden perusteella. Nämä on Malkavaaran jäsennyksiä vuodelta 2020. Ja sitten nämä eettiset periaatteet, ne on sellaisia, jotka on johdettu arvoista ja ne kertoo, että miten tulisi toimia arvojen mukaisesti käytännössä. Eli miten niitä sovelletaan. Eli ne on arvojen operationalisointeja, ne muokataan säännöiksi, konkreettisiksi ohjeiksi, kriteereiksi, joita voidaan sitten käyttää päätöksenteossa arjen toimissa. Ja sitten kun on näitä periaatteita, niin ne tekee näistä arvoista semmoisia, että niitä voi vertailla keskenään. Että jos tulee esimerkiksi tämmöinen arvoristiriita, että mikä niin kuin painaa siinä vaakakupissa.
Ja Tuula, joo, Tuula, oi. no Siis meillä ukkostaa, mun katkesi äsken sähköt, eli netti meni, eli mä luulen, joo. että me joudutaan aloittaa kuule alusta. Ihan totta, se kyllä nauhoittaa nyt. Nauhot, no ei kun sit se on varmaan hyvä, sit se on varmaan vaan, että minä vaan poistuin hetkeksi. Hyvä, Sä jatka vaan. tipahdit kyllä, mä ihmettelin vähän, joo. Joo, niin mä tipahdin No siksi, että lähti äsken sähköt, että jos mä nyt tipahdan kohta uudestaan, niin Joo. tiedät sit mistä johtuu. No toivottavasti. Tietysti jos ajatellaan varman päälle, niin voisi aloittaa uudestaan. Tai sitten ottaa riskiä jatkaa nyt. Mitä mieltä olet? Jatketaan vaan, kyllä se on sitten toiminut, Tehdään näin. Joo, kyllä jos se sulla vaikuttaa. kerran on palannut punaiset. Kyllä se, joo, on se palannut tuossa. Joo. Hetkinen, nyt mä katson, että mihin kohtaan mä jäin. Joo, eli jos ajatellaan vaikka terveys- ja opetusalaa, niin näiden eettisten periaatteiden käytännön merkitys on se, että ne tarjoavat tämmöisen yhteisen viitekehyksen keskustelulle ja päätöksentekoon, ja sitten ne tarjoavat myös tuen harkinnalle. Eli ne ei aina anna yksiselitteisiä vastauksia, mutta ne ohjaa harkintaa ja tekee ne perustelut läpinäkyviksi. Ja tosiaan arvojen konfliktissa niin voi olla, kun nehän on myös vähän yksilökohtaisiakin, niin eroja. Ja sitten on taas sekin, että jos ne arvot on, periaatteet on liian yleisiä, niin vaikea niin kuin niitä soveltaa tavallaan niihin käytännön tilanteisiin. Ja sitten on myös tämmöinen eettisen kuormituksen käsite, joka on kyllä minunkin alallani sosiaalialalla tuttu. Eli ne voi aiheuttaa moraalista stressiä, jos ne periaatteet ei tue tätä käytännön toimintaa. Ja tästähän on paljon ollut keskustelua esimerkiksi vanhustenhoidossa, että miten työntekijät kokee sen nämä resurssit suhteessa näihin työn odotuksiin ja haasteisiin. Ja voidaan sanoa, että arvot antaa suunnan ja periaatteet taas muuttaa sen toiminnaksi. Joo, opettaja-ammattijärjestö OAJ on määritellyt näitä opettajuuden ytimiä tai ydintä. Siinä on 4 perusarvoa. Ihmisarvo, totuudellisuus, oikeellisuus ja myös sitten vastinpari vapaus ja vastuu. Ja tietysti ihmisarvo ennen kaikkea sitä ihmisyyden kunnioittamista. Ja sitten tämä liittyy myös meidän ihan perustuslakiin vuodelta 1999. Siellä on 6. pykälä, että ketään ei saa asettaa eriarvoiseen asemaan erilaisiin henkilöön liittyviin tekijöihin tai niihin liittyen sukupuoli, seksuaalinen suuntautuneisuus, ulkonäkö, ikä ja niin edelleen. No sitten, tämä totuudellisuus on rehellisyyttä itselle ja muille, keskinäistä kunnioitusta ja oikeudenmukaisuus. Siihen liittyy muun muassa yhdenvertaisuuden edistämistä, syrjinnän suosimisen välttämistä. Ja sitten oli mun mielestä hyvä havainto tämä, että opettajalla on vapaus omaan arvomaailmaansa, mutta sitten kun hän on opetustyössä, niin silloin hänellä on vastuu siitä perustehtävästä ja sen normeista, kuten lainsäädännöstä ja opetussuunnitelmasta. Mutta siis just, että tämä ei sido sitä opettajan omaa niin kuin yksityisyyttä. Ja tosiaan se opettajan toiminnan vastuullisuus on se, että liittyy tietotaitoihin ja työn arvon ja normipohjaan. Ja näistä kumpaakaan ei voi korvata toisella. Tämä oli minusta myös hyvä näkökulma. Eli vaikka olisi hyvä ammattitaito, mutta eettiset periaatteet olisi vähemmän hyviä, niin se hyvä ammattitaito ei kompensoi sitä ja päinvastoin. Että se opettajuus edellyttää semmoista jatkuvaa omaa ammattitaidon ylläpitämistä. Ja tämähän pätee kaikkiin, niin kuin omaan työhön ja muihinkin
ammatteihin, erityisesti asiantuntijuuden alueella. Ja seuraan vähän kelloa tuossa. Niin. Myös sitten tarvitaan erityistä herkkyyttä, että opettaja tunnistaa niitä eettisiä ongelmia ja on sitten valmis toimimaan ammattieettisesti. Ja sitten myös tässä on todettu, että on erotettava toisistaan nämä juridiset ja eettiset kysymykset, että koska ne on lainsäädännössä ja normeissa tämä opettajan perustehtävä ja vastuut, mutta sitten se ammattietiikka ei voi perustua pakkoon tai että ulkopuolinen valvoo. Tämä oli mun mielestä hirveän hyvä kiteytys. Ammattietiikka perustuu opettajan sisäistämään käsitykseen niistä ammatin moraalisista vaateista. Se on tosiaan sitä sisäistetty. Täytyy sanoa, että sama pätee omaankin alaan. Ja tosiaan, että yhteiskunnalla on odotuksia. Tämä koulutus yksi näistä yhteiskunnan tärkeistä instituutioista ja opettajan työn vaikutukset näkyy vasta pitkän ajan kuluttua. Ja jos tulee hyviä oppimiskokemuksia, mikä on tietysti tavoite kaikkien kohdalla, niin se tukee sitä elinikäistä oppimista. Ja se, että se oppijan itseluottamus ja sosiaalinen vastuuntunto kasvaa. Ja tästä on esimerkiksi yksi kertonut ihan jossain mediassa Tuomas Kyrö, että miten yhdellä opettajalla oli erittäin merkittävä vaikutus hänen elämäänsä. Se oli tosi puhutteleva. Ja, että opettajan kohdistuu näitä yhteiskunnan odotuksia. Ja sitten taas mä mietin omaa sitä sosiaalialan työtä, että siinäkin on odotuksia, mutta ne on ehkä sitten tältä yksittäiseltä asiakkaalta. Että näissä on niin kuin vähän eri se mittakaava, ne ehkä on sitten enemmän tähän hetkeen kohdistuvia. Että jotenkin totta kai se vaikuttaa tämän hetken tulevaisuuteenkin, tai opettajan työ se jotenkin tuntuu, että se erityisesti niin kuin hyvin vahvasti sinne tulevaisuuteen suuntautuu. Joo, ja niin, opettajalla on sitä vastuuta oppijan kehityksestä ja se edellyttää yhteistyötä muiden ammattiryhmien kanssa. Sama on omassa työssä. Ja tämä on ehkä varsinkin mitä nuorempia on nämä lapset, mutta totta kai, siis lapset tai nuoret, totta kai sitten aikuistenkin kohdalla. Ja myös tosiaan se valta ja vastuu, että erityisesti tässä on nostettu se arviointi esiin ja juuri edelleen tämä sisäistynyt eettisyys, niin se on vaikuttamassa siinä, että opettaja ei käytä sitä asemaansa väärin. Ja jälleen hirveän hyvä, sanoisin jopa timanttinen kiteytys ammattietiikasta, että jos se on niin kuin hyvätasoinen, niin se on yksi opettajan tärkeimmistä resursseista. Mielestäni hirveän hyvin sanottu ja pätee melkein voi sanoa, että nämä omaan työhön pätee kaikki. Ja opettaja tosiaan tekee työtä omalla persoonalla, niin nyt tulee toinen erittäin hyvä kiteytys mun mielestä, eli on opettajan oikeus ja velvollisuus kehittää ja hoitaa omaa persoonaa. Niin erittäin, ja varmasti siihen jaksamiseen, mutta myös siihen työn laatuun liittyen. Ja totta kai sitten opettajalla on oikeus myös, että hän tulee oikeudenmukaisesti kohdelluksi siinä työssä. No opettajan suhteesta oppijaan, niin on tosi tärkeää, että opettaja hyväksyy ottaa huomioon sen oppijan ainutkertaisena ihmisenä. Ja että hän pyrkii ymmärtämään sitä oppijaa, hänen lähtökohtia, ajattelua, mielipiteitä, että hän on niin kuin hienotunteinen, kun tulee näitä oppijan yksityisyyteenkin liittyviä asioita. Ja tämä, mikä sitten ehkä yhdistää omaa tätä sosiaalialaa ja tätä opetusalaa, että opettajan on tärkeää ottaa huomioon tämmöiset oppijat, jotka tarvitsevat huolenpitoa ja suojelua. Niin kuin sama omassa työssä ihan lainsäädännöllisesti, että jos on erityisen haavoittuvassa asemassa olevia asiakkaita, niin tässä opettajan kohdalla
sitä korostetaan, että ei saa hyväksyä tämmöistä kiusaamista tai toisen ihmisen hyväksikäyttöä. Että siinähän on sitten jälleen se yhteistyön paikka opiskelijahuollon kanssa. Tavoitteena aina tässä opettajan työssä, että kasvatetaan, kannustetaan oppijoita yhteistyöhön ja hyviksi yhteiskunnan jäseniksi. Ja sitten ihan totta kai näitä suhteessa työyhteisöön, ihan yleisiä työelämätaitoja, kunnioittava suhtautuminen ja sitten oli mun mielestä hirveän hyvä tämmöinenkin kohta, että opettaja löytää tasapainon oman autonomiansa ja työyhteisönsä välillä. Eli just se yhteisöllisyys, tiimityö ja sitten se yksilöllinen vastuu. Erittäin hyvä näkökulma. Ja kyllä tässä niin kuin todetaan sekin, että opetustyö on ihan yhteiskunnan keskeisiä tehtäviä. Että opettaja edistää näitä kasvatuksen ja kasvun mahdollisuuksia. Ja myös sitten tämmöinen näkökulma, että opettaja edustaa oppijan oikeuksia ja etuja ja tarvittaessa ihan kriittisessäkin tai kriittisellä tavalla. Ja tämähän niin liittyy myös tämmöiseen, että kasvattaa näitä oppijoita demokraattisen yhteiskunnan vastuullisiksi jäseniksi. Ja tämähän on myös sosiaalialalla, että me ollaan tavallaan niitä tarvittaessa asiakkaiden asianajajia. Ja tosiaan sitten sidosryhmi yhdessä huoltajien muiden sidosryhmien kanssa niin työskennellään sen oppijan parhaaksi. Yhteistyötä on opetusalalla tärkeää tehdä samoin kuin tällä omalla alalla. Ja sitten myös tuo tasa-arvo, että hän huolehtii siitä, että oppijoilla on samat nämä yhteiskunnan jäsenen oikeudet ja velvoitteet. Ja sitten nyt kun on tätä monikulttuurisuutta yhä enemmän, niin se, että opettaja huolehtii siitä, että oppijoiden ja heidän huoltajien tätä kulttuuritaustaa ja maailmankatsomusta kunnioitetaan tasapuolisesti eikä syrjitä. Ja sitten oli minusta niin hauska, ekan kerran törmäsin tähän Comeniuksen valaan, joka on semmoinen, joka voi vahvistaa opettajan ammattietiikkaa ja identiteettiä. Sen luin tuolta ja se oli minusta ihan hieno semmoinen ylevä ja siis ihan sisältörikas. Että aika paljon tosiaan sama. Joo, ja sitten mietin vähän tosiaan tätä opetusalaa suhteessa omaan alaan, niin siinä jotenkin tuntuu, että tässä opetusalalla on hyvin vahva luonnollisesti tämä kognitiivinen painotus ja juuri tämä eteenpäin meno. Että taas omassa sosiaalityössä, jota parhaillaan teen, niitä en nyt just parhaillaan, mutta yleensä ottaen, niin siinä on taas se hyvinvoinnin näkökulma ja se arjen perusasiat ja semmoinen, mikä toki, että kun ne saa niin kuin hyvälle mallille tai kohtalaiselle, niin se tukee sitä, että sit asiakas ehkä jaksaa opiskella ja oppia uutta, jos on semmoinen tilanne hänellä. Joo, eli tässä oli näistä arvoista ja etiikasta. Sitten tässä on vielä tämä osio tosiaan tästä eettisyydestä ja eettisestä ohjaamisesta. Olli Westeriseltä mun mielestä hirveän hyviä ajatuksia, eli myös se niin kuin esiin nostaminen. Opettaja joutuu myös, kun tulee haasteellisia tilanteita, niin tasapainoilemaan, että siinä voi olla oikeudenmukaisuus, huolenpito, totuudellisuus, että miten nämä niin kuin sovitetaan yhteen. Niin kuin ihan voi olla moraalisia ongelmatilanteita. Sitten hän nostaa esiin, että kun tämähän on nyt, mistä paljon on keskusteltu ja on paljon mediassa esillä tämä tekoäly, generatiivinen tekoäly, että jopa jos sen käyttöarvioinnissa ja jopa hän esittää kysymyksen, että halutaanko, että tämä generatiivinen tekoäly korvaisi opettajan työtä. Ja hän kyllä ottaa sitten kantaa vahvasti ja olen kyllä samaa mieltä, että ammatillinen opettaja ei voi luovuttaa sitä moraalista toimijuutta ja vastuuta
tälle generatiiviselle tekoälylle, eikä niiden suunnittelijoille. No eikä kyllä opettajuuttakaan. Mitä? Eikä kyllä opettajuuttakaan. Niin totta, joo. Ja sitten hän myös niin kuin vastuuttaa, että opettaja-opiskelija, että molempien pitää kantaa vastuuta siitä prosessista, että hankkimalla riittävää osaamista näistä toimintaperiaatteista, jos tekoälyä käyttää. No sitten vielä muutama ajatus, että se ammatillinen opettajuus on ennen kaikkea eettistä ohjaustyötä, että se ohjaus tulee tässä hyvin vahvasti ja tukea tämän opiskelijan kokonaisvaltaiseen kasvuun. Ja jopa näin, että eettinen osaaminen on ammatillisen opettajan ydinosaamista. Että se tulee näin vahvasti tässä, että se ei ole pelkkä teoreettinen tieto, vaan myös käytännön taito, joka ilmenee sitten päätöksissä, ohjauksissa, vuorovaikutuksessa opiskelijoiden kanssa. Että se ohjaus on kasvatus ja vuorovaikutus ja suhdetyötä. Ja se on niin kuin laajasti käsitettynä se ohjaus, että se on se yksilöllinen tuki, sitten sen ammatillisen identiteetin rakentamista ja myös sitä työelämäyhteyksien ylläpitämistä. Ja sitten tavallaan, että opettaja on myös sellainen niin sanottu muutosagentti, eli muutoksen mahdollistaja. Että se tavoite ei ole vain, että tietoa siirtyy, vaan se opiskelijan ammatillinen toimijuus vahvistuu. Ja liittyen myös arviointiin, joka on myös eettinen käytäntö, kuten palautteenantokin, että se arviointi on läpinäkyvää, oikeudenmukaista, kehittävää. Että se ei vaan tukee oppimista, eikä vaan mittaa sitä. Ja tästähän olikin tuossa aiemmassa arviointiosuudessa, että arvioinnin dialogisuus, opiskelijalähtöisyys, työelämälähtöisyys on hyvin tärkeää. Sitten vielä tuossa oli se eettisen herkkyyden merkitys, koska se auttaa siihen moninaisuuden ja inklusiivisuuden niin kuin havaitsemiseen ja tukemiseen. Ja taas tälle on edellytyksenä reflektiivisyys, jatkuva ammatillinen kehittyminen. Ja tosiaan nämä työelämäyhteydet, juridinen tieto on osa tätä eettistä toimintaa. Ja sitten vielä tämmöinen nosto oli tässä, että tämä ammatillinen koulutus on usein siellä työpaikoilla. Että se opettajan tehtävä on sovittaa nämä, mitä on koulutuksen tavoitteita, niin just näin työelämän vaatimuksia ja huolehtii myös näistä opiskelijaoikeuksista ja myös turvallisuudesta. Ja sitten tässä on opettajille tämmöinen suositus, että opettajat kehittäisivät tätä reflektiivistä käytäntöä, esimerkiksi säännölliset kollegiaaliset keskustelut. Ja sitten oli vielä tämä ennakointiosaaminen, joka itsellä, kun tuli kysymysmerkki, kun ajattelin, että mitäköhän se on, niin tässä nostettiin esiin tosiaan nämä niin kuin suhteessa tulevaisuuden on näitä megatrendejä, että ne synnyttää näitä osaamistarpeita ja myös ammatillisen koulutuksen pitää niihin vastata. Esimerkkinä kiertotalous tai teknologian kehitys. Tämä datatalous kasvaa valtavasti, teknologiaosaaminen, digitaalinen sivistys on niin kuin nyt ja tulevaisuudessa yhä enemmän. Ja siinä on myös sitten nämä riskinsä, että eriarvoisuus kasvaa. Yhteiskunnallinen toimijuus eriytyy, saavutettavuus voi heikentyä. Eli näistä niin kuin arvokeskustelua tarvitaan ja että vaihtoehtoja pohdittaisiin. Niin, sitten siinä oli tosi hyvä tämä, jopa vähän tämmöinen, nyt ihan sanon pysäyttää, mutta kuitenkin, että ammatillinen opettaja johdattaa opiskelijat työelämään, jossa he ovat vielä 2070-luvulla. Ja sitten tässä on vielä tämmöinen kiteytys, että ammatillinen ohjaus on jatkuva prosessi. Se yhdistää pedagogiikan, arvioinnin, työelämäyhteydet, juridisen vastuun. Tämmöinen. Kiitoksia. Ja Laura, nyt kysyisin sinulta tässä kohtaa, kun sinulla on sitä kokemusta ammatillisesta opettajuudesta,
miten herättikö nämä jotain ajatuksia sinussa suhteessa Niin, just näihin arvoihin ja eettisyyteen? niin mä just mietin, että paljonhan näistä mun mielestä niin kuin jauhetaan, no muun muassa hoitoalalla niin pelkkää arvoa ja etiikkaa, Niin on. mutta sitten, että varmaan niin kuin, kyllä se varmaan tulee, että varsinkin jos niin kuin hoitoalan opetuksessa mietitään, niin kyllähän siellä mietitään niin kuin, tai opetetaan tosi paljon semmoista niin kuin arvolähtöistä hoitajuutta ja etiikkaa niin kuin isoissa roolissa hoitoalalla. Niin mä luulen, että tulee aika yllätyksenä vastavalmistuneelle, että kyllä mä koen, että tämänhetkinen hoito ja hoiva on sellaista, että arvolla ja etiikalla on yhä vaan valitettavasti pienemmissä määrin niin kuin sijaa tuolla. Että kyllä ne kaikki on niin ahtaalle laitettu. Ja just itse asiassa mun yksi läheinen on kotihoidossa ja hän on muistisairas ja hänelle on niin kuin uhattu, että alkaa etähoito. Aha. Ja mä sitten tietysti tähän puutuin ja sanoin, että se ei ole, ei niin, että sehän ei ole eettisesti oikein. Niin mulle vastattiin vaan, että etähoito on kotihoidon ensisijainen hoitomuoto. Aha. Ja täytyy sanoa, että olin aika niin kuin pöyristynyt siitä, että yleensä jos joku niin kuin puhuu eettisyydestä ja näin, niin kyllä siinä yleensä niin kuin ollaan aika hiljasta poikaa silloin, mutta ei vaan, että ihan kylmä rätti vaan, että etähoito on kotihoidon niin kuin ensisijainen muoto, niin kyllä mä sanon, että kyllä 2026, niin kyllä me niin kaukana ollaan ihan kaikessa, mutta myös niin kuin opettajuudessa niin ollaan varmasti niin kuin siitä etiikka-arvoasiasta, mutta sitten taas toisaalta mä mietin, että kun sä oot siellä luokan edessä, niin ei sulla kyllä myöskään ole mitään muuta mahdollisuutta kuin ratkoa ongelmia eettisesti niin kuin oikein ja tehdä niin kuin arvojen, nimenomaan niin kuin opettajan arvojen ja niin kuin koulun arvojen mukaista. Että esimerkiksi missä koulussa mä olin opettamassa, niin siellä oli yhdenvertaisuus, tasa-arvo, oli niin kuin iso arvo, niin varmasti olisi saanut potkut niin kuin seuraavan viikon maanantain, jos siellä olisi mennyt laukomaan jotain, tiedätkö, jos olisi jotain epätasa-arvoisia omia arvoja, niin ei varmaan tarvitsisi kauhean kauan opettaa. Et kun sanoit tuossa just, että opettajalla saa olla niin kuin omat arvot, mutta ne ei saa niin kuin siinä opetuksessa näkyä, niin näin varmasti on. Ja sitten toisaalta taas, miten helppoa ja helpompaa se työ on, jos ne arvot, mitä sillä opettajalla on niin kuin lähes samanlaista arvomaailmaa kuin mitä siellä koulussa on. Niin. Ja sitten vielä tähän arvokeskusteluun, niin ehkä nykyisin tuodaan niin kuin yrityksissäkin niin näitä arvoja tuodaan niin kuin esiin. Ja sitten ne on tosi paljon samoja. Vastuullisuus, kestävyys, laadukkuus. Olisipa kiva, kun joku keksisi jotain oikeita arvoja. Siis noi on varmasti arvoja, mutta kyllä mun mielestä esimerkiksi niin kuin hyvä asiakaspalvelu on niin kuin tosi iso arvo niin kuin yritykselle nykypäivänä, kun ei saa enää mistään asiakaspalvelua, kun joutuu olemaan chatissa. Niin mieluummin mä olen sellaisen yrityksen kanssa tekemisissä, kenen arvo on hyvä asiakaspalvelu, kuin se, että heillä on arvona laadukkuus, mikä ei sitten kuitenkaan näy sillä asiakkaalle mitenkään. Niin. No summa summarum pitkä pohdinta. Joo. Niin, joo, kyllä näille arvoille on niin kuin ehdottomasti mun mielestä paikkansa. Ja etiikka niin kuin on sellainen asia, mikä niin kuin opettajien pitää hyväksyä tai sisäistää. Ja varsinkin, ja myöskin, että kyllähän se sitten auttaa, kun tulee sellaiseen, mäkin olin siinä mun puolen vuoden aikana, olin sellaisessa tilanteessa, että
niin kuin vaikeassa tilanteessa, jossa niin kuin just opiskelija kränäsi asioista, niin sitten tavallaan oli vaan niin kuin pakko pitää suu kiinni, koska piti niin kuin olla sen opettajan arvon mukaisesti tai opettajan arvojen mukaisesti. Joo, semmoisia ajatuksia. Joo, se tuossa tosi hyvä kuulla. Kiitos Laura. Myös kun luin näistä, niin juuri mietin sen, että siinä on aina se, että niin kuin monesti, että ne jää vähän sillä lailla niin kuin semmoiseksi kaunopuheiseksi juhlapuhetasoiseksi, että se juuri se käytäntö, että ne niin kuin lihallistuu ja konkretisoituu, niin toki siihen aina pyritään, mutta toisaalta hyvä, että niitä on sitten ajateltu ja kyllähän ne varmaan monelta osin toteutuukin. Nyt täytyy sanoa, että en niin hyvin tätä opetusmaailmaa tunne, että pystyisin siltä perustalta niin kuin ottamaan kantaa. Niin, ja sitten kun puhuit siitä, niin kuin, että opettajan työ niin kuin, valtakunnallisesti, tai että miten sä sanoit jotenkin, että yhteiskunnassa sillä on niin kuin tärkeä rooli eettisesti ja näin, niin sitten myöskin se, että kiinnostaisi, että onko nuo arvot ja eettisyysperiaatteet, onko ne tavallaan muuttunut tämän ajan myötä. Et nyt, jos ajatellaan niin kuin opettajaa 50-luvulla, 1950-luvulla ja nyt 2030, niin kyllähän nyt 2030 opettaja joutuu kantamaan niin kuin ihan, tuossa olikin salauma. Joutuu kantamaan asioita ihan todella paljon. Se onkin aika lähellä nyt se Ukkonen. Niin joutuu kantamaan niitä asioita todella paljon enemmän kuin mitä opettaja on joutunut 50-luvulla kantamaan. Et silloin opettajalla oli vielä niin kuin auktoriteetti, oli arvostusta, mutta nykyisin niin opettaja toimii kyllä ihan niin kuin tommosena niin kuin heittopussina tai yhteiskunnan tommosena niin kuin, että vanhemmat sysää paljon vastuuta opettajalle ja yhteiskunta sysää paljon vastuuta opettajalle ja näin, niin en mä nyt mihinkään fyysisen rangaistuksiin niin kuin usko, mutta niin. Hypätäänkö seuraavaksi suomalaiseen koulutusjärjestelmään? Mä voisin sen verran, että mä vaihdan nopeasti paikkaa, koska mä oon tämmöisten isojen ikkunoiden vieressä. Niin mä lähden vähän tästä on varmasti viisasta, kyllä. Karkuun. Noin, kuuletko mua vielä? Kyllä, kuulen, joo. Yes. Elikkä suomalainen koulutusjärjestelmä. Mä nyt vielä sanon, että jos sähköt katkeaa ja mun internet katkeaa, niin mä tuun tänne sitten takaisin, tai mä laitan sulle vaikka WhatsAppissa viestiä ja jatketaan näin. Sitten, mutta sitten saadaan tätä leikattua. Joo, mutta suomalainen koulutusjärjestelmä perustuu siis elinikäisen oppimisen periaatteeseen ja tarjoaa täten sitten niin kuin mahdollisuuden meille suomalaisille edetä eri koulutusasteiden kautta sieltä varhaiskasvatuksesta ihan sinne korkeakouluun. Ja elinikäinen oppiminen tai se periaate näkyy siinä, että ihmisillä on mahdollisuus suorittaa koulutusta eri elämänvaiheissa, täydentää tai päivittää osaamista työelämän muuttuessa, vaihtaa alaa ja hankkia uusia tutkintoja, täällä yksi, osallistua jatkuvaan oppimiseen esimerkiksi avoimissa korkeakouluissa, ammatillisessa koulutuksessa tai vapaan sivistystyön opinnoissa. Ja tämän vuoksi myös niin kuin, tai elinikäinen oppimisperiaate tuo ehkä myös vähän, voisiko jopa sanoa, että vastuuta sille opettajalle päivittää sitä omaa osaamista. Joo. Ja
suomalaisen koulutusjärjestelmän keskeiset vaiheet alkavat siis sieltä varhaiskasvatuksesta, jossa tuetaan sitä lapsen kasvua, kehitystä ja oppimista ennen sitä esiopetusta, johon sitten siirrytään 6-vuotiaina ja se on maksutonta ja valmistaa lasta sitten taas siihen perusopetukseen. Ja perusopetus kestää 9 vuotta ja on kaikille sitten maksutonta oppivelvollisille tarkoitettua opetusta, jonka jälkeen sitten siirrytään edelleenkin oppivelvollisena toisen asteen koulutukseen, johon kuuluu sitten lukio tai ammatillinen koulutus. Ja niin kauan kuin suomalainen täyttää 18 tai suorittaa toisen asteen tutkinnon, niin oppivelvollisuus jatkuu. Ja tämähän nyt muutettiin vuonna 2021. Eli esimerkiksi itse olisin voinut jättää koulun suorittamisen peruskouluun, ja tiedänkin itse asiassa, minulla on kaveripiirissä yksi, joka on näin tehnyt, että hän ei ole peruskoulun jälkeen enää koulupolulle lähtenyt, mutta nyt se ei enää ole mahdollista, ja tämän uudistuksen, tai onko se 2021, niin voidaanko sanoa uudistuksesta, mutta tavoite on ollut, että koulutus- ja osaamistaso nousee, nuorten syrjäytyminen ehkäistään sitä nuorten syrjäytymistä, tuetaan jatko-opintoihin ja työelämään siirtymistä, ja koulutuksellinen tasa-arvo tulisi sitten saavutettua. Ja luinkin sitten, vähän jopa kiinnostuin tästä, että onko tästä ollut niin kuin hyötyä, niin ehkä vielä on vähän vaikeaa arvioida, mutta jotain havaintoja oli. Eli yhä useampi nuori jatkaa sinne toiselle asteelle, koska mä muistan sieltä omasta opetusurastani, jos uraksi tätä voi sanoa, niin myös sen, että oli sellaisia, jotka aloitti nyt 9 jälkeen, että nyt he aloitti vaikka lähihoitajaopinnon, no sitten he ei koskaan käynyt siellä, Vilma-paukku punaisena, ja sitten he keksivät, että no mä vaihdankin itse asiassa puuseppäpuolella. Sitten he vaihtoi puuseppäpuolella, sama juttu, punaisena, ei he koskaan siellä käynyt. Sitten he vaan niin kuin pitkitti sitä, kunnes he täytti 18 ja sitten he ei niin kuin, saanut sitä ikinä sitä toista astetta niin kuin käytyä. Et kyllähän tällaista niin kuin on, että jotenkin, mutta tietysti en minä tiedä, en mä ainakaan keksi mitään, miten, niin kuin, että kyllähän se itsestä lähtee, että se motivaatio on, että vaikka kuinka yrittäisi kaikkea. No mutta joo, muita hyötyjä tässä on sitten vielä se, että oppilaitoksethan on niin kuin tässä tosi hereillä ja korvilla, eli sitä tukea löytyy niin kuin sieltä paljon enemmän, että ne opinnot etenee. Haasteita on sitten tietysti, tämä tuo myös sit sen, että oppilaitokset ja opettajat joutuu enemmän ohjaamaan ja antaa sitä yksilöllistä tukea, mikä tietysti sitten sitä työkuormaa lisää. Niin. Ja aiheuttaa totta kai myös lisää kustannuksia sitten kaupungeille ja valtioille. Että kyllä se on kuormaa tuonut toisaalta sinne, mutta ei vielä ole näkynyt, että onko tästä ollut hyötyä. No, toisen asteen jälkeen suomalainen koulutusjärjestelmä jatkuu sitten korkeakouluun, joka jakautuu yliopistoon ja ammattikorkeaan. Ja ammattikorkean tehtävänä on antaa sitten työelämän tarpeisiin perustuvaa korkeakouluopetusta ja harjoittaa sitä työelämään soveltavaa tutkimus-, kehittämis-, innovaatiotoimintaa. Ja yliopiston ehkä semmoista 3 keskeistä tehtävää olisi sitten tämmöinen niin kuin tutkimus, uuden tieteellisen tiedon tuottaminen ja toisaalta myös opetus, eli sen tutkimukseen perustuvan korkeamman opetuksen antaminen ja myöskin sitten tällainen yhteiskunnallinen vuorovaikutus, eli sitten sitä tietoa ja osaamista hyödyntää sitten yhteiskunnan hyväksi. Ja sitten meillä oli vielä, tai mulla oli vielä sitten tämä kelpoisuudet, että milloin opettaja on kelvollinen toimimaan opettajana. Ja tässä mä vaan tarkastelin nyt tätä
ammatillista ja korkeakoulua ja vähän kyllä tutkisin yliopistoasiaakin. Mutta siis tietysti sitten vaan nyt, että peruskouluhan vaaditaan sitten kasvatustieteen maisterin opinnot, jotta voi Joo. tuolla peruskouluissa tai lukiossa opettaa. Ja sitten tietysti myös joku aine, jos meinaa lukiossa opettaa. No, joka tapauksessa laissa ja asetuksissa näistä säädetään, asetus 986, ja se edellyttää ammatillisen opintojen opettajalta soveltuvaa korkeakoulututkintoa ja vähintään 3 vuoden sitten kokemusta sieltä omalta alalta sekä pedagogisia opintoja. Näissähän on myös tämä, että näitä voidaan, niin kun, jos esimerkiksi sijaisuus, niin tällaista kelpoisuusvaadetta voidaan niin kun hetken aikaa katsoa läpi sormien. Mutta esimerkiksi virkaa ei voi kellekään epäpätevälle antaa. Joo. Sitten ammattikorkeakoulun lehtorilta edellytetään sitten soveltuvaa ylempää korkeakoulua, eli ammattikorkeakoulututkintoa tai ylemmän ammattikorkeakoulun tutkintoa ja yliopistotutkintoa. Ja sitten myöskin, jos ollaan ammattiopinnoissa, niin 3 vuoden käytännön työkokemus. Ja mun mielestä ehkä olisiko hoitoalalla jopa 5 vuoden. Oli joo, kyllä, sote, joo. Niin. Ja sitten taas on myös yliopettajia, joilta sitten edellytetään lisenssiaatin tai tohtorin tutkintoa ja sitten sieltä käytännössä myös sitä kokemusta. Ja jos sitten puhutaan näistä ammattikorkeakouluopettajista, niin sitten tarvitaan sitä ammattikorkeakoulun lehtori. Sitähän mä just sanoin äskenkin, joo, kyllä. Tarkoitin sitä, että jos puhutaan vielä näistä yliopistoasioista, niin siellä sitten yliopistolehtorilta edellytetään yhteensä sitä yleensä soveltuvaa tohtorin tutkintoa, pedagogista osaamista ja näyttöä tutkimus- ja opetustyöstä. Ja sitten siellä on vielä professorit, joilta edellytetään merkittävää tieteellistä pätevyyttä. Ja sitten myöskin vielä on tutkijaopettajia, joilta sitten vaaditaan tutkimusosaamista. Että tällaisia vaateita. Mitäs oot mieltä, Tuula, näistä? Niin, no ihan tuossa vähän etukäteen juteltiinkin, että sinänsä olen saanut käsityksen jo aikaisemmin, että Suomessa niin kun opettajien koulutus on niin kuin hyvin korkealla tasolla verrattuna. En tiedä, mitä ne verrokit sitten on, mutta sanotaan, että kansainvälisesti vertailtuna, että onhan se sinänsä hyvä asia. Suomellahan oli aiemmin niin hirveän hyvät ne PISA-tulokset, ja siinä muistaakseni, kun sitä keskustelua seurasin tai luin, niin juuri tämä opettajien korkeakoulutustaso nähtiin yhtenä tekijänä siinä, mutta nythän ne tulokset on laskeneet, että no mikä taas siinä on sitten syynä, vai onko niin, että muualla ne on noussut niin paljon, että Suomi on jäänyt vähän jälkeen, että kyllä musta sinänsä periaatteessa hyvä asia, mutta sulla oli, Laura, tuosta mielenkiintoinen näkemys. Niin, joo, tai ajattelin, tai toin vaan niin kuin toisenlaisen. Mä olen siis samaa mieltä ja arvostan niin kuin suomalaista koulutusjärjestelmää itse ja pidän sitä hyvänä, mutta heitin vaan niin kuin vasta-ajatuksena, että toisaalta jos vaikka valmistuu sairaanhoitajaksi koulusta ja vaikka siellä on niin kuin 40 viikkoa sitä harjoittelua, niin. Se maailma, missä ne sairaanhoitajat toimii, jos mietitään vaikka erikoissairaanhoitoa tai näin, niin se on niin eri, että sä et kuitenkaan sieltä koulusta, että sä saat sieltä vaan niin semmoisen pähkinän kuoren tai ihan jonkun pienen alun, että jotenkin, pitäisikö sitten jotenkin kuitenkin, ainakin nyt näissä ammatillisissa opinnoissa, niin myöskin arvostaa sitä niin kuin kentän osaamista ja näin.
En tiedä. Tietysti sitä arvostetaankin, koska on näitä työssäoppimisia ja näin, mutta et jotenkin niin kuin, sit kun meitä, että täytyy olla opettaja, ja pitäisikö se jotenkin olla niin kuin isompana vaateena sen esimerkiksi just ammattipuolella, ammatillisessa opetuksessa, Niin, että niillä opettajilla olisi joku, että niiden on pakko mennä niin kuin vaikka koko kesäkuuksi aina sinne oman alansa työhön. niin, Niin, että jos sulla on tiiäks, opettaja, joka on aloittanut opettajuuden 80-luvulla, joo, ja se on siellä koulussa, niin kyllähän eihän sillä voi olla tilintarin tietoa mistään, mitä siellä alalla tapahtuu, niin, jos ei se käy niin, siellä niin kuin nyt. joo, Just esimerkiksi tämä sote ja kaikki. Mutta myöskin tuli se mieleen, että mun mielestä toi suomalainen koulutusjärjestelmä on tosi hyvä ja tasa-arvoinen, koska kenes kanssa mä puhuin, että Saksassa, muistaakseni Saksassa oli tällainen, että 4-vuotiaana, ehkä saatan vähän valehdella, no leikitään 6-vuotiaana, siellä tehdään tällaiset soveltuvuustestit, aha, ja sitten, tai oliko se niin, että kaikki menee kouluun nyt vaikka 6-vuotiaana vai 4-vuotiaana, joo, sitten ne on siellä pari vuotta, sitten tehdään soveltuvuustestit ja sitten päätetään niiden testien perusteella, että tuleeko sinusta opiskelija, menetkö sinä niin kuin tämmöiselle yliopistopolulle vai onko niin, että sinun tiesi meneekin tällaiseen niin kuin duunaripuoleen ja sitten vai sä lähdet niin. niin kuin sinne. Niin on se aika hurjaa, että joku muu päättää sun puolesta. On ja aika aikaisen vielä toi, koska No jotkuthan voi niinpä, olla niin sanottuja myöhäisiä kukkijoita, late bloomer, niin kuin esimerkiksi jees. meidän eräs entinen presidenttimme, niin hän on ihan itse kertonut siitä, jostain luin, että Mm, hän oli aika sillä lailla, kevyesti otti sen koulun, mutta sitten oliko mm, lukio viimeisenä vuonna, kun hän alkoi niin kuin panostaa ja sitten alkoikin mennä mm, paremmin ne lukio-opinnot mm, ja sitten loppujen lopuksi hän päätyi presidentiksi. mm. Niin. Et siinä Mutta jotenkin aika mm, aikaisen mun mielestä toi joo, ja joo, myös toi mä niin en kuin nyt sanoit, muista, että joku oliko se, päättää. Niin, niin, enkä mä nyt muista, oliko ne nyt just noin jäät, mutta se oli on jotkut tosi suunnilleen. aikaiset jäät, niin. No on kyllä. Vilkasin kelloa, niin otappa sinä Tuula siitä seuraavaa No aihetta mä ja voisin ottaa, joo. lähdemme sitä soutamaan. Joo, eli tässä oli tämä koulutuksen rahoitus aiheena ja sitten kun en ollut ihan varma, että tarkoitettiinko siinä vaan tätä korkea-astetta, niin varmuuden vuoksi sitten vähän tutustuin tähän ihan perusopetuksen rahoitukseenkin, joka siinä on tosiaan valtion, no, tämä on aika tämmöistä numeerista, mutta tosiaan niin, siinä on niinku tämmöiset valtionosuudet näihin kuntien peruspalveluihin, että pääosa niistä juuri esi- ja perusopetuksen näistä valtionosuusrahoituksista tulee sieltä valtiovarainministeriöstä tai heidän kauttansa. Ja sitten on tämä opetus- ja kulttuuriministeriö, joka heillä on taas nämä omat valtionosuusrahoituksensa, niin niillä katetaan näitä opetuksen ja koulutuksen järjestäjien kustannuksia, joita tämä peruspalveluiden valtionosuus ei kata, että se on tällä lailla kahtalaisesta suunnasta. Sitten minua kiinnosti ihan nämä luvut, että paljonko on oppilaita perusopetuksessa, niin nämä on vuodet 2024 tai 2025 nämä luvut Mm, tässä, mitä mä tuossa jatkossakin sitten kerron. Eli yli 500 000 oppilasta, 553 000, ja budjetti on, kun siinä on mukana kaikki nämä tutkintoon valmistavat koulutukset ynnä muut, tämmöinen laajennettu, niin se on ollut yli 6 miljardia sitten, mm, kun rahoituksesta puhutaan. No sitten, mitenkäs sitten ammatillisen koulutuksen rahoitus? Siinä on tuolta opetus- ja kulttuuriministeriöstä, josta tulee tämä rahoitus, ja se on osa sitä opetus- ja kulttuuritoimen rahoitusjärjestelmää. Ja se myönnetään koulutuksen järjestäjälle, joka sitten päättää tarkemmin siitä käytöstä. Ne on sitten valtion talousarvion määrärahasta ja kuntien rahoitusosuus
osuuden rajoissa, ja siinä on laskennallinen perusrahoitus. Ja sitten se jakaantuu vähän eri lailla. Eli vähän niin kuin eri asioista sitten huomioidaan nämä määrät. Eli 10% on se lähtötason mukaan painotettuja opiskelijavuosia, jotka on siis toteutunut. 40% on koulutusten kustannuseroja huomioivilla kertoimilla painotettuihin näihin toteutuneisiin opiskelijavuosiin. 30% on tutkinnon osien osaamispisteisiä tutkintoihin, ja sitten on tämmöinenkin, että 18% on, jotka on suorittanut tutkinnon tai tutkinnon osia, että miten he työllistyy, ja myös sitten jatko-opiskeluun korkeakoulussa, eli siitä palkitaan, ja sitten 1% on opiskelijapalautteeseen painottuva ja 1% työelämäpalautteeseen, ja nämä palautteet kerätään siinä opintojen alussa 1/4 ja lopussa 3/4, ja Opetushallitus kerää nämä. Oho. Nyt mulla on näitä papereita tässä. Onko kuuluu? Mun ääni ilmeisesti kuuluu. Joo. Joo, no mä jatkan, vai kuva ehkä meni. Mutta ootas, mä oon toisen sivun, että mä en nyt häiritse tietokonetta. Joo, eli opiskelijoiden lähtötaso otetaan huomioon, että mitkä on ollut perusopetuksen päättöarvosanat ja pohjakoulutuksen mukaan myös. Ja sitten, jotka vaikuttavat kustannuksiin, niin siinä on nämä vaikuttaa tutkintotyyppi, työvoimakoulutus, ja lisäksi se rahoitus niin kuin saa, tai sitä korotetaan, jos on tämmöistä vaativaa erityisen tuen ja majoituksen järjestämistä. Sitten katsotaan vielä tästä. Niin, ja myös työelämäpalaute, joka oli siis tämä 1%, niin siinä on näiden työpaikkojen yhteyshenkilön työpaikkaohjaajien palautteet. Ja tämäkin oli mielenkiintoista sitten, että tällä harkinnanvaraisella rahoituksella tuetaan näitä ammatillisen koulutuksen toiminnanohjauksen kokeiluja ja sitten muun muassa ammattitaitokilpailujen järjestämistä, mikä oli mun mielestä mielenkiintoista. On jossain nähnytkin niitä juttuja, että on vaikka kokkien näitä kilpailuja, urheilijoiden ammatillisen koulutuksen järjestämistä. Ja tosiaan sitten katsoin näitä opiskelijamääriä keskiasteella ammatillisessa koulutuksessa 324 000 opiskelijaa, budjetti 2 miljardia. Ja sitten taas verrattuna lukioihin 112 000 opiskelijaa, budjetti 1 miljardi, että siihen nähden on vähän pienempi tuo ammatillisen koulutuksen. No, niin. Siis budjetti, eikö se ole jännä? Joo. Niin per pää. Niin, ajatellaan, että tuossa on 112 000 opiskelijaa ja 1 miljardia, sitten 324 000, niin 2 miljardia. Sehän pitäisi, jos olisi samassa suhteessa, niin olla 3. Niin, onko se siis vielä niitä puolet pienempi? Niin, toi oli vähän yllättävää. Joo, joskus nämä luvut on mielenkiintoisia. No sitten tosiaan vielä näistä korkeakoulujen rahoituksesta, eli ne on siis sellaisia, joista eduskunta päättää, ja näistä me aina saadaan lukea mediasta, että nyt on leikattu ja nyt on lisätty. Tosiaan talousarvioyhteydessä ammattikorkeakoulusektorille ja yliopistosektorille. Ja ne on niin kuin sellaisia, joita opetus- ja kulttuuriministeriö kohdentaa sen perusrahoituksen. Ja tässä on sitten se periaate, että korkeakoulujen toiminta perustuu itsehallinnolle ja tieteenvapaudelle. Että se on vähän niin kuin erityyppinen se niiden tehtävänanto. No sitten ihan sinänsä loogisesti, että koska tämä opetus- ja kulttuuriministeriö on näiden korkeakoulujen ja tiedelaitosten pääasiallinen rahoittaja, niin se myös ohjaa ja valvoo niiden toimintaa. Ja se vuorovaikutus on näiden ministeriön ja korkeakoulujen välillä jatkuvaa, että heillä on niitä sopimusneuvotteluja, 4-vuotisia sopimuskausia, siinä sovitaan tavoitteet
tavoitteet yhdessä, sitten korkeakoulun profiili, vahvuusalat, korkeakoulun strategiset tavoitteet, tutkintotavoitteet ja niiden perusteella sitten kohdennetaan määrärahat ja myös sitten sovitaan siitä, että miten tavoitteiden saavuttamista niin kuin seurataan, seuranta. Toiminto. No sitten, ja tämä oli myös mielenkiintoista, mitä en tiennyt, siis kaikki on mielenkiintoista, mutta tämä oli erikseen vielä. Eli ammattikorkeakoulut, ne on osakeyhtiömuotoisia ja yliopistot on taas itsenäisiä julkisoikeudellisia laitoksia tai säätiöitä. No tämä tiesinkin jälkimmäisen. Ja sitten tosiaan on näitä yliopistojen ja ammattikorkeakoulujen välisiä konsernirakenteita. Niitä on syntynyt monilla paikkakunnilla. No sitten on vielä näitä perusrahoituksen lisäksi korkeakoulut saa rahoitusta myös muista lähteistä, niin sanottu ulkopuolinen rahoitus. Esimerkiksi Suomen Akatemia, Business Finland, säätiöt, yritykset, EUn ja muiden kansainvälisten lähteiden kautta tai heiltä. Ja sitten miten nämä perusrahoituksen määrärahat sitten jaetaan yliopistojen kesken, pääosin laskennallisesti, ihan suoritteiden perusteella, siis opetuksen ja tutkimuksen osalta, ja sitten taas ammattikorkeakoulujen kesken koulutuksen sekä tämän tutkimus- ja kehittämistoiminnan suoritteiden perusteella, mistä sä Laura mainitsitkin, ja tämä on tullut meidän aiemmissakin näissä osioissa, tämä tutkimus- ja kehittämistoiminnan merkityksellisyys. Ja sitten on vielä näillä kummallakin korkeakoulusektorilla on tämmöinen strategiaperusteinen rahoitusosuus, ja siitä sovitaan ministeriön ja korkeakoulun kesken. Koska se on semmoinen, joka kohdennetaan korkeakoululähtöisesti kunkin korkeakoulun siihen strategiseen kehittämiseen, profiloitumiseen, yhteistyötyön ja tukemiseen. Ja sitten on näiden yliopistojen valtionrahoituksessa niin kuin huomioitava tekijä on nämä valtakunnalliset tehtävät. Ja mikä on näiden rahoitusmallien tarkoitus ja tavoite? Vahvistaa korkeakoulujen toiminnan laatua, vaikuttavuutta ja tuottavuutta. Ja tosiaan se perusrahoitus kohdennetaan yhtenä kokonaisuutena ja korkeakoulut sitten päättää itse siitä sisäisestä kohdentamisesta riippuen niiden strategisista valinnoista. Ja tosiaan nämä ministeriöt ja korkeakoulut käy näitä strategista vuoropuhelua. Eli niissä on myös korostuneena korkeakoulujen autonomia ja yhteiskuntavastuu. No sitten jälleen näitä summia, niin ammattikorkeakouluilla tämä valtionrahoitus se on noin 1 miljardi ja yliopistoilla se on taas 2,2 miljardia. Ja taas sitten kun ajatellaan opiskelijamääriä, ne on melkein samansuuruiset, eli ammattikorkeakouluissa oli 183 000 opiskelijaa ja yliopistoissa 175 000 opiskelijaa. Mutta kuitenkin siinäkin on, että on tupla budjetti tuolla yliopistoilla, mutta onko siellä sitten, siellä on ehkä henkilökuntaa enemmän, on tutkijoita ja sitten on noita. Onko sitten palkat semmoisia vai mikä se sitten tekee? En tiedä, mutta heti tulee mieleen myös sekin, että kun itse olen suorittanut esimerkiksi ylemmän AMKin, niin kun on hakenut töitä, niin ei niitä töitä ole niin kuin sillä saanut. Jotenkin mulla on jäänyt sellainen kummittelemaan sellainen ajatus, että josko olisin käynyt jonkun yliopiston, niin olisiko niitä töitä sitten ollut. Että kyllä se varmaan se yliopisto taitaa sitten kuitenkin olla, ja jos rahaakin sinne syynätään enemmän, niin ehkä se taitaa olla. Luitko sä mitään, mihin tätä rahaa niin kuin käytetään niissä kouluissa? Ei siinä ollut ainakaan niissä lähteissä niin tarkasti. Että oli nyt omaa spekulaatiota, että onhan siellä paljon näitä korkeapalkkaisia professoreja ja näin, mutta mitä taas muistelen, että silloin kun ammattikorkeakoulut aloitettiin
niin siellä taas, ja on nytkin lukenut jostain, että koska haluttiin sinne pätevää työvoimaa, niin palkkataso tai että se huomioitiin palkkatasossa, mutta tosiaan niin näähän Mm, on erilaiset nämä budjetit, tai nämä on ne valtion rahoitukset, joo, että onko ja sitten paljon sitä ulkopuolista rahoitusta, että tämähän ei kerro niistä, että niin, tämä on vaan tämä, mitä aivan. valtiolta saa. Ja, no sitten tuossa oli se meidän tehtäväannossa tämä, että mikä on se vaikutus opettajan työhön, niin tällä rahoituksella, Mm. ei ihan helppo vastata siihen, No ei, mutta tälle niin, yleisenä vastauksena kyllä mä sanoin, että me voidaan sanoa, että ihan todella merkittävä asia. Niin kuin koska ihan, sehän, niin, niin. Ja just mitä niin kuin just vaikka jotain omia ystäviä, ketkä on opettamassa, niin miten seuraa esimerkiksi heidän työtä, että kuinka paljon sillä on, että niin kuin hankkeilla, kuinka paljon niin rahoitetaan kaikkea tutkimustyötä joo, ja opetustyötä, että kyllähän siinä niin kuin tosi iso rooli ja se rahoitus palvelee. Ja jos mennään ihan peruskouluunkin vielä, okei, no tällä ei ehkä ole väliä, niin just siitä on ollut Helsingin Sanomissa niin kuin isot jutut, miten Helsingissäkin niin eri kaupungin osissa on eri kirjoja. Toisilla viereisessä koulussa saattaa olla tehtäväkirjat ja seuraavassa viereisessä koulussa ei olekaan tehtäväkirjoja. ai jaa, Joo, tästä on itse asiassa ollut Hesarissa oikein tosi isot jutut. Niin kuinka eriarvoiseen asemaan se asettaa myös ne opiskelijat, ne pienet niin, oppilaat, tiedätkö, niin, viidesluokkalaiset. Et jos miettii vaikka, että niin, niin, sitten taas ne, ketkä tulee hyvin toimeen ne perheet, niin kyllähän mäkin, jos koulu ei ostaisi mun lapselle tehtäväkirjaa johonkin vaikka äidinkieleen joo, tai johonkin, niin kyllähän mäkin pitäisin kauppaa hakemaan sit sen. niin, Et toki kaikille ei ole, tietysti, niin, että kyllähän tämä maallakin on tehty esimerkiksi, no täällä on ollut vielä tehtäväkirjat, mutta et onhan täälläkin, että voihan sen tehtävän sitten opettaja printata sinne niin kuin luokan eteen ja sitten kaikki tekee sen joo. tehtävän vihkoon ja näin, mutta et kyllä se jonkunnäköistä epätasa-arvoa on, että toisilla ne omat tehtäväkirjat on ja toisilla ei. Niin, muuten toi on tärkeä kans, koska ja tässähän on taustalla tätä, mistä on ollut muutama vuosi sitten puhetta, tämä digiloikka, että valtava Mm. innostus näihin digitaalisiin välineisiin, niin sitten Mm. oliko ihan jossain uutisissa, niin joku koululainen sanoi, että hän on niin onnellinen, kun he sai nämä tehtäväkirjat, että hänen on niin kuin helpompi oppia sen avulla. Kyllä, just. Mutta tosiaan niin kuin että miten se vaikuttaa opettajan työhön, niin kyllähän se tämä resurssointi ja nämä säästöt ja Resurssointi. leikkaukset, Mm. että kyllähän se vaikuttaa paljon eihän siinä Joo, ja just yksittäisen työntekijän auta kuin toimia sen mukaan sitten niissä, ne ei mutta siitä voi autakaan kyllä, ja niin, voi tulla sitä eettistä kuormitusta sitten. voi tulla ja myöskin sellaista, että jos on kaksi vierekkäistä korkeakoulua, niin toisessa alkaa YT-neuvottelut ja toisessa ei. Että Niin, niin kuin, että kyllä niin kuin, ei opettajan työ mikään sellainen vakaa loppuelämän työ ole kyllä enää. Ehkä joskus on ollut, mutta niin, kyllä mä sanoisin, että kyllä nyt opettajanakin saa olla niin kuin, no okei, ei nyt tarvitse kenenkään elätä pelossa, mutta niin, tavallaan niin kuin, et ei se ole mikään varma niin. asia. Että Niin toisaalta tässä, niin anteeksi jatka vaan, sori. ei mulla ollut mitään enää. Joo, ei kun vaan sitä, mä en ole nyt ihan varma, tuliko se tässä materiaalissa vastaan vai aiemmassa, mutta siellä myös sanottiin sitä, että kun Suomessa valtiovalta pyrkii siihen, että eikö se ollut näin, että oliko, että 50% olisi tämä korkeakoulututkinto, Joo. joko ammattikorkeakoulusta tai yliopistosta, niin siinä juuri sanottiin, että se vielä niin kuin vahvistaa ammattikorkeakoulun asemaa esimerkiksi ja yliopistojen myös. Että sitä todella sitä opettajuutta tarvitaan, mutta että en tiedä, onko mikään ala nyt enää niin varma
varma, mitä Mm, sanoit tuossa äsken, että YT:tä on siellä ja täällä mm. ja sitten mitä tekoäly vaikuttaa ja näin. Niin. Siirrytäänkö tutkimaan koulutuksen laadun arviointia Mennään siihen. Joo, kyllä, ja, ole ja hyvä, sen, Laura. sen perusteita. Ja tällaistähän tähän on perustettu ihan oma keskuksensa, eli kansallisen koulutuksen arviointikeskus. Ja me tunnemme hänet hyvänä ystävänä. Karvi on tämän keskuksen lyhennys, eli Karvi näistä Mm. laaduista sitten huolehtii. Ja laadun arvioinnin tavoite on tukea koulutuksen järjestäjiä toiminnan jatkuvassa kehittämisessä ja laadun parantamisessa. Ja sillä tavoin sitten varmistetaan, että se koulutus vastaa sille koulutuksella asetettuja tavoitteita ja opiskelijoiden ja työelämän tarpeita. Ja tästä olikin itse asiassa jossain muussa, mitä me ollaan täällä kouluaikana käyty näitä tämmöisiä, että joku, tai että tästä oli vaan niin puhetta, että vastaako koulutus enää työelämän tarpeita, ja sitten johonkin kouluun oli ostanut joku paikallinen jonkun uuden CAD-ohjelman ja näin, niin tämä liittyy myös aika hyvin tähän laatuun, että se koulu ei ehkä yksinään pysty tarjoamaan edes sitä laatua, kun sillä ei Niin. ole sitä rahoitusta tarpeeksi, niin sitten joku paikallinen yrittäjä oli ostanut semmoisen CAD-ohjelman, jotta hän saa sieltä koulusta itselleen niitä insinöörejä, että Aha, muistan tällaisen vaan tämmöisen esimerkin, tai tämmöistä luettiin ehkä jossain toisessa tehtävässä. No, joo. Hursam Helst. Karvi arvioi sitten ammatillisen koulutuksen laadunhallintaa ja tarjoaa sitten koulutuksen järjestäjille tukea siihen laadun kehittämiseen. Ja silloin näissä ammatillisissa kouluissa pidetään tämmöisiä arviointeja, jossa tarkistellaan sitten johtamista, toimintatapoja, henkilöstön osaamista ja sitten jatkuvan parantamisen käytäntöjä. Joo. Ja kaiken keskellä on sitten laadunhallinnassa itsearviointi, jonka avulla ne koulun järjestäjät tai koulutuksen järjestäjät tunnistaa sitten omia vahvuuksia ja kehittämiskohteita. Ja Joo. kaiken tämän tavoitteena on tietysti kehittää sitä koulutuksen laatua, vaikuttavuutta ja yhdenvertaisuutta sekä sitten tukea jatkuvaa oppimista ja organisaation kehittymistä. Ja miten tämä näkyy sitten opettajan työssä, niin kuinkas muutenkaan kuin oman työn jatkuvana kehittämisenä ja oman työn arviointina. Eli Joo. nämä opettajat osallistuu sitten siihen itsearviointiin, tämmöiseen laadulliseen itsearviointiin, jossa sitten tunnistetaan niitä vahvuuksia ja kehittämiskohteita. Ja tämän lisäksi vielä sitten opettajat kerää ja myös hyödyntää niitä opiskelijapalautteita siitä opetuksesta, Joo. eli niitäkään ei turhaan kerätä. Laadunhallintahan sitten tietysti näkyy yhteisinä toimintatapoina ja niiden noudattamisena, opetuksen suunnitteluna ja yhteistyönä työelämän kanssa. Ja näin varmistetaan, että se opetus on niin kuin laadukasta. Ja opettajien osaamisen kehittäminen ja jatkuva oppiminen ovat osa tätä laadukasta koulutusta. Ja Karvin mukaan laadunhallinnan tavoitteena on tukea koulutuksen järjestäjien jatkuvaa kehittymistä ja varmistaa, että koulutus sitten vastaa just sinne työelämän tarpeisiin, mutta myös niiden opiskelijoiden tiedonsaannin tarpeeseen. Ja nimenomaan tällä laadulla ja laadun tarkkailulla ja arvioinnilla sitten varmistetaan sitä, että ne opettajat osallistuu aktiivisesti sen oman työnsä ja opetuksen ja oppilaitoksen toimintatapojen kehittämiseen. Ja jos sitten havaittaisikin jotain puutteita siinä laadussa, niin ei tule kuitenkaan mitään rankkua, vaan sitten asetetaan kehittämistavoitteet jonka jälkeen ne sitten tunnistetaan ja ruvetaan sitten parantamaan johtamista tai opetuksen laatua ja
otetaan niistä palautteista sitten hyöty irti. Ja tämän vuoksi myös sitten, miten se näkyy siinä ehkä opettajan omassa arjessa tai näin, niin sitä oman toiminnan arviointia ja kehittämistä pitää tehdä opettajan työssä koko ajan. Tämä oli tällainen nopennettu versio laadun arvioinnin perusteista. Mitä sä oot tästä mieltä? No ihan hyvältä kuulosti, ja sitähän sanotaan yleensä, että jos jotain halutaan kehittää, niin sitä pitää mitata. Joo, vaikka se nyt kyllä. ei ole ehkä niin miellyttävää, tai voi olla miellyttävääkin, mutta että sitä kauttahan se menee sitten yleensä. Että totta kai on monilla, että he pyrkii ihan sisältä ohjautuvasti, niin sisäistetty tämä hyvä työmoraali, niin kuin sitä kautta kehittää, mutta että se on nyt nähty tärkeäksi, ja kyllähän tuossa isot rahat liikkuu, että onhan se sillä lailla vastuullistakin, kun kuitenkin näitä yhteisiä varoja käytetään ja yhteisiä asioita hoidetaan. Mutta samalla heitän ison kysymyksen, että jos kaikkea valvotaan ja kaiken pitäisi olla hyvin ja toimittaisi arvoja ja periaatteiden mukaan ja eettisyyden ja kaiken, niin silti sitten samaan aikaan sen meidän työn hedelmän, eli niiden oppilaiden, niin tulokset heikkenee. Niin. Kyllähän joku on nyt niin kuin vinossa. Niin, hyvä pointti kyllä. Et vaikka kuinka niin kuin meillä on tällaista perustetta ja arvoa ja periaatetta ja rahoitusta ja laadunarviointia ja kaikenlaista, niin silti sitten kuitenkin. Niin. Et tietysti se voi nyt osaltaan selittyä maailmanajan kanssa ja nuorison keskittymiskyvyn puutteesta ja kaikesta, mutta kyllä se täytyy sieltä opettajuudestakin jotenkin tulla. Ja voisiko se liittyä jotenkin siihen, mitä aikaisemminkin nostin, että 50-luvulla, että silloin oli vielä niin kuin, oli auktoriteettia ja nyt tavallaan, että kunhan vaan sen oppilaan mieli ei pahoitu. Niin. En tiedä. Ajatuksena. Niin, ja sitä ei taas tiedä, että jos ei mitään tämmöisiä kehittämistoimenpiteitä olisi, että olisiko se tilanne vielä niin kuin huonompi. No että myös, ja niin kuin viittasit tuohon keskittymiskykyyn, että on niin paljon vaikuttanut, olettaisin näin, tämä digitaalinen murros, että jossa elämme kaikki. Mutta nyt Tuula, me ollaan ylitetty meidän aikamme, täydellisesti epäonnistuttu siinä, mutta se ei tullut kuitenkaan meille yllätyksenä. Ei. Sanotaan näin, että priorisoimme myös keskustelua, eli siinä mielessä en näkisi epäonnistumista täydellisenä, vaan osittaisena suhteessa aikatavoitteeseen. No, joo. Mutta nyt me lopetetaan, ja tämä oli meidän ammatillisen opettajuuden, mikä oli tämä meidän opintokokonaisuuden nimi? Ammatillinen opettajuus, opintojakso 11. No niin, just, joo, 11, niin tämä oli tässä, ja me kiitämme. Kiitämme kärsivällisiä kuulijoita, ja toivotamme hyvää kesän jatkoa. Hyvää kesän tai syksyn jatkoa, riippuen, koska tätä kukakin kuuntelee. Ehkä loppukesää, mikä vuoden aika sitten, joo. No niin, mä painan kiitos nyt pois. Ja kiitos Laura sinulle keskustelusta. Hei, kiitos.